Siis elämä on muuttunut ihan täysin sisäkorvaistutteen saamisen jälkeen. Mä ensinnäkin hallitsen ympäristöni tosi laajasti, koska mä koko aika kuulen, mitä ympärillä tapahtuu. Mä tiedän, milloin auto tulee ja 2 istutteella mä kuulen, mistä suunnasta se tulee. Mä erotan äänestä puhujan. Elämä on siis muuttunut ihan totaalisesti paremmaksi. Mä oon 2011 jäänyt osatyökyvyttömyyseläkkeelle nimenomaan kuulon takia. Ja en varmaan olisi työelämässä enää, jos en olisi saanut istutetta. Maailmassa on enemmän ääniä. Aikaisemmin en kuullut ääniä. Ehkä yksi parhaimpia asioita on se, että sen saa yhdistettyä kännykkään. Että saa suoraan puhelut korvaan, että ei tarvitse mitään välikappaleita eikä ei tarvitse puhelinta pitää korvalla eikä tule niitä taustaääniä mukaan. Ennen kuin mä oon implantteja saanut, niin koijat on pitänyt hirveän pitkästi aika just enää piilossa, mutta sitten implanttien jälkeen on vaan ruvennut korostamaan enemmänkin tätä omaa huonokuuloisuutta hyvällä tavalla, että kaikki on vähän semmoista helpompaa tällä hetkellä, että mun ei tarvitse enää kysellä niin usein mitä. Minulla niin kuulo heikkeni pikkuhiljaa ja 2010 se meni niin kuin lopullisesti ja sitten 2017 leikattiin sisäkorvaistutteet molempiin korviin. Et minä käytännössä olin 6-7 vuotta eristäytyneenä kotiin, en pystynyt tekemään töitä, en pystynyt hoitamaan mitään omia asioita itsenäisesti. 2017 kesäkuussa niin elämä muuttui kyllä ihan totaalisesti. Kävin teatterissa, pesäpallopelissä, kuulin linnujen laulun ja aaltojen liplatukset ja kirkonkellon kaukaa ja todella niin kuin merkittävästi muuttui. Well, my life has changed massively because I was extremely isolated for several years before getting the cochlear implant. You know, I'm forever thankful that I've got them now. I can have a conversation. Previously with a hearing aid, I couldn't hear you sitting next to me. So it's made a massive difference.